Hyvät portaat ovat turvalliset ja miellyttävät kulkea. Ne myös helpottavat tontilla liikkumista yhdistäen piha-alueen eri osat toisiinsa. Portaita tehdään pääsääntöisesti 3 eri materiaalista: puusta, betonista ja luonnonkivestä. Portaiden perustyöt aloitetaan pohjatöillä, sillä pohjan rakenne on tehtävä routimattomaksi, jolloin maa-aineesta poistetaan ensin 30–50 senttimetriä. Rakentaminen tehdään alhaalta ylöspäin, ja koko rakentamisen ajan apuna käytetään vesivaakaa, varmistaaksemme kivien oikean asennon. Ennen askelmia tehdään nousut ja reunat. Kivi kannattaa tukea esimerkiksi kivituhkalla. Eli asennetaan ensimmäinen porras. Seuraavaksi asennetaan toinen porras. Kun rakennat vaikka vain pientäkin, muista aina turvata ammattilaisiin, sillä saat heiltä parhaat ohjeet ja mikä tärkeintä, onnistut heti ensi kerralla. Luonnonkivistä ja kivituotteista saat lisätietoa kiviportaalista www.finstone.fi, betonisista päällysteistä, portaista ja kalusteista lisätiedot osoitteessa www.pihakivi.com ja ammattitaitoiset pihakiviasentajat ja viherrakentajat löytyvät kattavasti sivustolta www.var.fi.